koska tässähän on ihan meidän normaalista asiallisesta viestinnästä kysymys, joka ei kovin helposti ylitä kuitenkaan uutiskynnystä. Ja näin ollen jo viime keväänä päätimme siitä, että hyökkäämme faktoilla ja teemme tällaisen ilmoituskampanjan, joka tehostaa meidän normaalia viestintää. Lyhyesti, mitkä ne faktat ovat? Faktat ovat, että turkiseläinkasvatus on kotieläintuotannon muoto siinä missä muutkin. Ja eläimistä pidetään hyvää huolta, niiden tarpeet otetaan huomioon, tuottajat ovat vastuullista porukkaa. Ja toisekseen sitten myöskin halusimme paljastaa eläinoikeusaktivistien todellisen agendan, eli kaiken tuotantoeläintoiminnan kieltämisen. Niin tässä teitä muun muassa Animalia kuvataan kampanjassa fanaatikoiksi, jotka huutavat mielipiteensä julkisuuteen mielenosoituksissa. Miten te vastaatte tähän kampanjaan ja sen ajoitukseen? No, me ei ole kauhean voimakkaasti koettu, että tämä nimenomaan meistä kertoisi tai meitä puhuttelisi, että sen takia ei olla lähdetty mitään suoraa vastinetta tälle tekemään. Vähän kummeksun olemme sitä katselleet ja oikeastaan ainoa tulkinta, joka tämän koko luokan ja näin tämmöisestä tavallaan provokatiivisesta kampanjasta voi tehdä, on se, että jollain tavalla turkisalalla ollaan hädissään tällä hetkellä ja se varmaan johtuu sitten siitä, että tänä vuonna on edelleen edenneet nämä kieltotoimenpiteet turkistarhaukseen liittyen, eli sekä Tanskassa että Hollannissa on tehty selkeitä päätöksiä turkistarhauksen lopettamisesta. Entä nämä argumentit sitten? Tässä just todettiin, että se on laillista elinkeinotoimintaa ja muuta. Hyväksyttekö jotain näistä argumenteista tässä ilmoituskampanjassa? No nimenomaan näissä lehti-ilmoituksissa niin nämä esitetyt argumentit on ollut hyvin tavallaan tämmöisiä ristiriitaisia eikä kovinkaan helposti nieltävissä, että varmaan tämmöinen niin kuin asiallisempi kertominen turkistarhauksesta, niin siinä olisi varmaan enemmänkin sellaista, mistä voidaan olla osittain samaa mieltä, mutta tässä kampanjassa on tunnuttu lähtevän hyvin tämmöisellä niin kuin pelottelevalla sävyllä liikkeelle ja siinä mielessä just ollaan sitä vähän ihmeteltykin, että kokeeko jokin tavallinen suomalainen oikeasti uhaksi sen, että jostain tulee jotain pelottavia ihmisiä, jotka kieltävät ihmisiltä villasukkia, että en usko, että kukaan oikeasti kokee tällaista uhkaa. Mun täytyy heti käydä tähän kiinni, koska tästä saa nyt sellaisen kuvan, että me olemme puolustautumassa, mutta hyvänen aika, ei ollenkaan. Tämä on meidän avoin julkinen puheenvuoro, jossa tuomme esille asioita, mitkä eivät ole välittyneet tässä keskustelussa. Ja olemme ikään kuin osoittaneet sen, että yksinkertaisesti olemme saaneet tarpeeksemme siitä, että meistä esitetään jatkuvasti vääristeltyä tietoa ja esitetään asioista tiettyjä yksityiskohtia, jotka on irrotettu sitä kokonaisuudesta. Tässä puhutaan nyt, että kieltävät nämä aktivistit tai fanaatikot kohta maidonjuonnin, hampurilaiset, villasukat, naakkakengät. Eikö tässä nyt mennä aika överiksi tämän kampanjan? Ei mennä ollenkaan överiksi, koska eläinoikeusliike pohjautuu Peter Singerin filosofiaan ja siinä filosofiassa muurahainen on yhtä arvokas kuin pikkupoika. Eli me emme jaa tällaisia arvoja koska katsomme, että eläinten hyvä hoito on se eläinten perusoikeus, jos lähdetään näistä oikeuksista liikkeelle. Kuinka pitkälle eläintensuojelussa te olisitte valmis menemään? Maitotuotteet kielletään, villa kielletään. Me ei ainakaan haluta kieltää ihmisiltä minkään tuotteen kulutusta missään nimessä, että me ollaan kiinnostuneita korjaamaan niitä tällä hetkellä eläintuotannossa olevia ongelmallisia tuotantotapoja, joiden takia tällä hetkellä myös Suomessa koko aika hirveän suuret eläinmäärät elää täysin kestämättömissä olosuhteissa. Ja se taival siihen, että me voitaisiin esimerkiksi siirtyä tämmöisestä teollisesta eläintuotannosta tilanteeseen, jos meillä oikeasti olisi jotain tämmöisiä niin kuin, pienempiä, inhimillisempiä maatilayksikköjä, joissa eläimet otettaisiin yksilöinä, niin sekin taival on niin pitkä, että mun mielestä tällaiset keskustelut siitä, että mitä mieltä eri ihmiset on villasukista tai olisiko meillä lopulta oikeus pitää eläimiä kuinka paljon omaksi hyödyksemme, niin ne on aika kaukana siitä, mitä tällä hetkellä vielä niin kuin eläinsuojelutyössä oikeasti tehdään ja mihin keskitytään. Mun mielestä tässä
kampanjassa ollut hirveän kiinnostavaa se, että siinä ei tavallaan juuri ne itse eläimet ja se tuotannon alalle missään roolissa. Siinä on kuvassa hampurilaista ja villasukkaa ja muuta ja lähinnä siinä tekstissäkin keskitytään kertomaan jotain erikoisia ajatuksia, niin kuin sitä, että eläinsuojelijat eivät ole lainkaan kiinnostuneita eläimistä ja niiden hyvinvoinnista ja muita tavallaan tämmöisiä täysin absurdeja väitteitä, että itse eläimet eivät siinä ole oikein esillä. Niin, että ensinnäkin tässä on nyt ihan tämmöistä lukutaidosta myöskin kysymys. Me emme puhu eläinsuojelusta tässä ilmoituksessa. Me puhumme eläinaktivismista, puhumme eläinoikeusliikkeestä ja niiden käsitteiden välillä on mielestämme aivan huikea ero. Eläinten hyvinvointi on asia, joka on jäänyt, jota ei esimerkiksi juurikaan Animalian kotisivuilla käytetä. Siellä puhutaan, että Animalia on eläinoikeusjärjestö ja siinä on todella vinha ero. Ja vielä liittyen näihin kieltoihin, niin on ihan totta, että monissa maissa Euroopassa on kieltolainsäädäntöhankkeita ja on jopa kielletty turkiseläinten kasvattaminen. Mutta samalla on muistettava kuitenkin se, että EU-alue on edelleen maailman suurin turkisten tuotantoalue ja mikä on täysin keskustelusta unohdettu, uusi EU-maa Puola on hyvin voimakkaasti kasvava turkiseläinalue. Aika monissa maissa, EU-maissa nämä on kielletty tai tehty vaikeaksi tai mahdottomaksi tämmöisen turkistarhauksen harjoittaminen. Kyllä, täyskielto on jo monessa maassa ja Hollanti on nyt yksi kiinnostavimpia, että se on eräs merkittävimpiä turkistarhausmaita Suomen kanssa.